Hyvä yleisö, tervetuloa vuoden 2010 Kerimäen mieslaulajien Vappu Matinea Pertti Järvisalon johdolla. Ja ennen kuin lähdetään, niin meillä on tää yhteislaulut säästyksellisiä ja niitä säästää Romu Heikin, virtuosi, maini kapellimestari, muusikko, pedagogi Hannu Vesioja. Hän istuu tässä jo valmiina, että tyrkätään äkkiä noin 5 ensimmäistä liikeä syö Hannu soittamaan. Tervetuloa kaikki. Taas leivoset ilmoissa leikkiä lyö, kevät virsiä viidakko kaika, suri hanget ja nousi jo kuukkien yö. Sinilainen jo lyö ja jo valkeni yö, nyt on toivon ja lempeen aika, nyt on toivon ja lempeen aika. Nyt rinnassa on